camera roll. Joo. Yes. Elikkä Maija haastoi mut tähän tehtävään ja mä sain lainaksi uljaan hevosen tässä. Nyt mennään. Okei. Siirrytään vähän niin, että näkyy paremmin herkkiä. Okei, moi. No niin, ja tähän haasteeseen mä sitten... niin joo. Joo. Elikkä tähän haasteeseen mä sitten laitan Anna Tujuliin, okay. Vinttu Liukan ja Petra Kalamaa. Ei! Kiitos Maija!